Ja tervetuloa takaisin seuraamaan Pelataan Donkey Kong Country 3. Minä olen Sampa 10. Mun mukana on tää yksi toinen äijä. Tomi kautta Koldi. Minä olen lausunut sitä omaa nettini. Aha, se päätti tehdä. Koldi. Aika hankala lausua kyllä. Kaiketi. Kyllä. Ei tässä ollut mun mielestä mitään piilossa koskaan. Saattaa olla vain joku yksi banaani vihjaamassa jotain näkymättömiä bonustynnyreitä. Jos niitä ei nyt sit lasketa piiloiksi. Ei saa, missä se on? Niin, no, täällä ei ollut mitään niin, että oli. Tavo. Tuo on muuta outo, kun tossa on tommonen banaan. Tähän mä nyt tossakin ajattelin, en mit. Mä pääsin ylös, kato! Ja kun oot vielä päässyt tekemään jotain, niin se olisi ollut ihan hyvä. No, se oli vasta toinen tehtävä. Niin. Primary objective was to get up. Get up. Ihana englanti. Perhana! Voi vittu! Tuolla oli se yksi bonus, minkä sä kävit jo. Ei se ollut mitään. Ei oikeesti. Siellä olisi jatkunut. Niin jos olisit feilautu bonus. Se feilautu. Ei kyllä jaksa feilautu, se menee aikaa. Niinku, joo, mä kyllä lähinnä mietin, miten tää voi tehdä. Oliko jäävä aika ja vittu? Eikö se tuo tähän sen? Se on vaan tommonen. Oi! Minkä toi, että tuot vasemmalta siellä on reiki ennen sieltä. Ihan sama. Mä oon kyllä ihan ymmälläni. Eikä sieltä vastaan tuu. Kokeile tossa, olisiko tuolla jotain? Mä oon kokeillut tässä. Kokeile heitä, kokeile vaihtaa miuhaa, että mie heitä sut. Mä oon tottuva. Mie vähän epäin. Voi saamari. Jos sä haluat tapattaa itseäsi niinku... Niin, oot sieltä vinkkiä, oliks tää niinku se hyvä keino tapattaa itsensä? Joo, itsensä? Kyllä. Miten sinä arvasit? Jos tää on tän jälkeen on yksi kenttä. Ehkä. Voinkin pelata tietäis. Tää käsin on ollut vaikea kenttä, mutta se yhden bonuksen kenttinen. Se oikeesti voi olla kentän alussakin. Niin. Joku, joka kattoo tätä ja tietää, missä se on, niin se vaan nauraa meille tällä hetkellä. Tää? Joku, joka kattoo tätä ja tietää, missä se on, niin nauraa tällä hetkellä. Voi olla. Tai sit se on masentunut, kun se tietää, että tällä kestävä vielä monta osaa lisää. Tai sit se huutaa teidän nukoneen ruutuun, että se on siellä vitu pälli, käy nyt kattomassa, saatana! Mä ollaan vaan, että mitä vittua? Mitä tää tapahtuu? Tää yks vaan heittelee toista vittu ja tappaa nyt vitun lintuja täällä. Ei helvetti, tässä on mitään järkeä. Tuosta on outa tuon paljon yksittäinen banaani tossa. Ei siinä vaan oo mitään. Usko jo. Aina kuolemaa tässä pelissä. Miks täällä on muuten näin iso tää alue tää? Nooo! Hirveen oikeesti itkee kohta. Tästä tulee pitkä yö kuule tietysti. Tekis me kohta ottaa Gamefaxesiin. Ei nyt voi semmoseen alentua.
Vittu, varmasti lennetään vielä. Eihän myö nyt semmosia. No, kyllä me mersin niinku, että niin yöllä nukkuakin. He meni niinku... Pentele! Ellei meillä nyt sit oikein joku semmonen pien nysä jätetä vittu jollekin toiselle kerralle. Ei siinä on järkeä. No ei niin. Et kyllä me niinku ihan suosella niinku melkein ottaa sen Gamefoxin esiin. Miks sun tuli kaks? Kukas? Se kohta löydyn, niin sitten mä sulle luvaan. Mä olen kerran mennyt tän kentän loppuun. Mulla nyt se nyt niinku pätkiä muisti, mutta niinku se kentän lopusta. Nyt mulla ei ole siitä nyt silleen hirveen muisti. Ei ollakaan. Ei olla päästy sinne asti pitkään aikaa. Niin. Se pääsee. Mie yritin rollata. No vittu. Pakko opeta vähän myöhemmäs. No. Mitä silloin sulla on oikea juttu? Ei. No niin, nyt mä joudun sun takia niin vittu. Kikkaile tän nyt uusta. Perseestä. Okay. Se on perseestä. Ok. Tuu lähes sit vasemmalle. Ei mitään. No miten tehdään? Minun tässäkin tää. Meikä. No sä alkoit kokea vähän juotuvaa. Joo. Hetkinen, paljon se kello on. Pitäisikö me edes leikata taas tässä kohtaa? Joo. Ensi kerralla Samppa kiittää sun morot.